Hei hei! Hello! Matsonin Matti, long time no see. Vähän muitakin rinnullistajia täällä. Ui, suokin! Tervetuloa Helsinki Swim Meetiin. Miks tänne ylös pääsee? Mä yritän etsiä tietäni tonne yläkatsomoon, missä meidän vissiin kaikki muut uimarit on. Joo, eli mäkeellä rinteessä, Helsinki Swim Meet. Portaat ylös. Noni. Ja täällähän. Gang. Onpas hienot uikkarit. Oi, lisää kamuja! Hello! Täällä on vaikka kuinka paljon maajoukkueilaisia. Tehtävä, tunnista kaikki maajoukkueuimarit. No Martta! Martta pääsi EM-kisoihin. Kelaatkaa. Huhhuh, miten kova. Kisavibat, okei. Okay. Marakatti. Marakatti, no niin, tää on hyvä. Martta on aina ollut marakatti, sen lemppari eläintyylin. Hello? Hello? Jatkuva. Sippee täällä. Sitten täällä on näitä junnuja. Niin mä en näitä tunnista niin hyvin. Mä näitä keskimaskurin juuret mä kyllä. Hä? Oothan. Sä oot junnu pituudella, niin se lasketaan junnuksi. Ja sitten jatkuu vielä, mä en jaksa kävellä enää tonne asti, mutta siellä on lisää. Tällainen mäkelärinteen uimahalli, jos ette ole ikinä ollut. Hei, haluatko sä kisa vibes segmentti? Kyllä. No, yksi sana, mikä vaan, mikä kuvaa tällä hetkellä fiilistä, kisa fiilistä, kisa vibes. Pinkki, parranen, yksi sana. Ei, onks yksi sana? Leikitään, että se on yhdessä sana. Mikä, pinkki? Pörrönen yksisarvinen. Pinkki pörrönen yksisarvinen. Se on yksi sana. Mutta aika hyvä. Me tultiin tänään, että nyt on... En muista mikä viikonpäivä. Mikä viikonpäivä tänään? Keskiviikko. Tänään on keskiviikko ja huomenna torstaina alkaa kisat ja sitten on vielä perjantaina ja sitten me lähdetään pois täältä. Mutta tänään ei ole vielä skapoja. Tänään verrytellään matkajumit pois ja tavataan ihmisiä tällaista näin. Tää on niin viihtyä, että on pakko. Hei, kolme! Yksi! Täällä on tota... Klassinen kisojen eka päivä, tai mikä tää on, verryttelypäivä, niin kuvaussessori. Tää on toi viimeinen. Hyvää suorittamista. Okei, nyt mä oon jumppaille hetken aikaa, sit mä käyn justiin verraamassa ja meen hotellille syömään ja tällaista näin. En tiedä, että näitä tapahdu varmaan ihan hirveesti mitään ihmeellistä, niin... Oho, suskitikin kärrypyörä! Että näitä tapahdu ihan hirveesti mitään ihmeellistä, niin mä varmaan kuvailen ihan hirveesti, niin katsotaan, saatetaan nähdä huomenna vasta. No! Kisa vibes! Kisa vibes! Hyvii! Häh! Noniin, mennään. Näin tonne alaspäin. Noniin, hei! Tul riviin tänne näin. Kisa vibes, rapid fire. Oi! Tässä näin sanoo ihan mitä vaan! Ihan mitä vaan, noniin, kisa vibes... Pannilla menee aina sikakaavaan, noniin. Kisa vibes, rapid fire, kisa vibes. Eka sana, mikä tulee mieleen. Varmasti on käynyt jo sanoja mielessä. No nyt tästä... Sano! Kobra. Gopra, oho. Niin mä keksin. Ilotulitus. Liito-orava. Hyvä, nice. Mikä on sun? Mut sä oot ehtinyt miettiä tätä, mä haluun... Ei, mä oon tota... kameramies. Mä en... Mun ei tarvitse... Ei, mun väkeä sulle yllätyskysymyks, et sullekin tulee tämmönen... Yllätyskysymyks, okei. Okei. Kisa vibes, mut Suomen kaupunkina. Suomen kaupunkina. Oliko se kärrympyörä? Hei, rapid fire! Tampere, en mä tiedä. Okei, onko se hyvä vai huono juttu? Sale huono. Ihan ok, sellainen. Okei, Tampereen halli on ainakin kiva. Olko murre, mutta vinksit on hyviä. Täällä tapahtuu ihan ihme asioita, niin yritä se liittää teille kamera. Joo! Miten? Ei onnistu. Hei! Ei liikkunut mihinkään. Haluatko joku tehdä munkaan sellasen, missä toinen tulee, mä tuun niinku käsillä seisomassa täällä, että mun jalat tulee tänne. Ja sit sä vedät mut siitä yli seisomaan.
Tää mun maski on ihan hiessä tän jumpan jälkeen. Aivan märkä. Joo, seuraava suima. Okei, mä en jaksa ihan hirveesti kuvata verran, mutta pitää legendaarin pähkäri, mikä on aina kisoissa. Näitä löytyy. Se ottaa ton mallia mestarista, niin rupeaa sylpeä hyppi. Mä sain uuden maajoukkoon, kun mä otin maajoukkoreppuun, niin mä oon 2 reppua. Mä oon reppumies. No niin, verran tehty. Miia Pentti, miltä tuntui? No, vähän oli vielä matka ehkä paino, mutta okay. Parempaan päin. Mä oletan, että huomenna on jo semmonen kisa. Kisa vibes. mikä on tän viikon, tai näitten kisojen kisa vibes? Semmonen aurinkoinen. Aurinkoinen? Oh. Oh, sopii hyvin tähän. Kiva Helsingin aurinko. Mullakin tuntui ihan hyvältä. Itse asiassa oikeastaan niinku ihan normaalilta. Hmm. Ei niinku ollut mitään ihmeitä. Ei matkustus edes painanut tai mitään. Ihan basic. Sitten meillä on uusi taistelija. Ootko olla vlogissa? Joo. Ota mä käännän, että mä näen kuvat. Niin. Kukas meillä täällä on? Ellen Kairi. Okei. Okay. Meillä on se, mä en tiedä katoako seuraavaksi vlogeja. Okei, okay, meillä on kisa vibesi, niin yhdellä sanalla voit kuvata. Mikä on kisa vibesi? Varmaan Ferrari. Ferrari? Oho! No niin, sit on tulossa varmaan nopeita aikoja. Okei. Okay. Mikä sun laji on? Mä en tiedä yhtä. Rintauinti. Oho, mikä on lemppari? Vinsta 200 se? 500. Vinsta? 100. Vinsta ja 100. Okei, okay. Miksi ei 200? En tiedä. Ei oikein mene. Se on mun lemppari. Mä en voi uudestaan, koska mun polvet ei kestä. Mä oon itse ollut päässyt EM-kisoihin joskus 200 rinnasta pitkälle. Oikeesti. Sitten mä en uinu sitä siellä, koska mun polvet suuri strategia. Miten se sanotaan? Tragedia. Mutta siitä selvittiin. Sitten mä oon 200 sekaria. Mun kakkoslaji. Okei, mä heti Ellenille haasteen. Jos se arvaa minä vuonna mä oon ollut eka kertaa Nemmeissä, niin mä ostan sille jäätelö. Minä vuonna? Niin. Eli kun vanha olisi sillä? No ei, mikä vuosi? Veikkauksia. Tää on paha. Eikö sä oot 200? En tiedä, ehkä. Niin. Eli 21. Oikein, mitä ihmettä? Oli! Ihan oikein. Okei, okay. Saat valita ihan minkä vaan jäätelö. Okei, okay. Kiitos. Vau, wow, aika hyvin. Huhhuh. 2011 Belgradissa oli eka kertaa meikin. Ei tarvitse mä haittaa kisaa niin paljon. No eikä yksi jäätelö. En mä kerro kellekään. Toivottavasti sun valmentaja kertoo vlogia. Ja jos te mietitte, niin eilen syötä jäätelö, minkä mä nyt ostan, niin kisojen jälkeen vasta. Okei. Okay. Mikä oli valinta? Klassik, kerro suklaa. Joo. Nice. Oi. Ja iso telkkari, let's go. On meidän upea näkymä. Oho. No on. Kato, onks tuo Linnanmäki tossa? Sitä on ihan hullu. Tänään voisi tulla useammin. On kyllä hieno. No niin, se rupeaa matkustuspäivä paketissa. Tultiin Jyväskylästä Helsinkiin, käytiin vähän uimassa. Nyt käytiin justiin hotellilla syömässä. Ja mä käyn Nikon kanssa, mutta se on vielä siellä safkalla. Ja totta, siinä aika lailla matkustuspäivä. Ei mitään sen ihmeellisempää, ihan perussettiä. En nyt kerrinyt kuvaa ihan hirveästi, mutta huomenna sitten kisataan. Sitten näette ehkä vähän enemmän. Ja tämän päivän viimeisenä hommana mä näytän teille, että minkälaiset näkyvät meillä on täällä. Ihan älyttävä. Martta pääsi EM-kisoihin. Kelaatkaa. Miten kova. Mun uimari, mä oon valmentanut mun koulutus, kaikki mun ansiota. Hei, tehdäänkö sopimus? Lähti puuta mua sekari A-finaalista. Tai ei siinä ole vissiin B-finaalia kakkosella. Ei oo. Huhu. Mitä on aamulla kovaa? Jesus, man.